mä olin Pohjankartanossa yläaste, olisiko ollut 7-luokkalainen, ja me lähdettiin käymään taidemuseossa. Koululta käveltiin sinne taidemuseolle, käveltiin Oulun keskustan läpi. Ja sitten mä olin siellä jonon perällä, ja sitten meitä meni pikku porukka siinä, ja mä jäin sitä jonon perältä, ja siinä tuli semmoinen iso ikkuna vastaan, ja siinä oli semmoinen kaveri hattu päässä, bissällä. Ja kello oli ehkä, olisiko se ollut 11 aamupäivällä. Ja sitten mä kuulin, kun musaopettaja sanoi, että jaa, siinä on taiteilija päiväkaljalla. Ja sitten mä jäin sitä jonon perältä, niin kun mä jäin vähän jälkeen sitä, kun mä jäin ihmettelemään, että niin, taiteilija pystyy olemaan päiväkaljalla. Ja hän oli taiteilijan näköinen, kun sillä oli pitkät hiukset ja hattu päässä, semmoinen vähän vanhempi äijä, ja se siinä jotakin ihmetteli. Ja sitten meni vuosia, bändi perustettiin, ja sitten mä lähdin Helsinkiin, asuin vielä Oulussa, Helsinkiin piti mennä musahommiin ja menin lentokoneella ja sitten jostakin syystä jätkät oli tulossa niin vähän perässä vasta Helsinkiin. Niin mä olin sitten just lentolaskeutui siinä varmaan Kybänmaissa ja mulla piti sitten ootella, että muutkin pojat saapuu Helsinkiin. Niin ajattelin, että no menepä Kaljalle. Ja sitten mä menin Helsingissä Kaljalle justiin semmoiseen ikkunaan, siinä oli semmoinen ikkuna ja mä siihen menin, niin siitä meni joku luokka ohi sitten, semmoisia just naperoita meni sitten ohi siitä. Ja se jonon perällä oleva tyyppi jäi siitä jonosta jälkeen ja se tuijotti mua, kun mulla oli pitkät hiukset, mulla oli hattu päässä ja mä olin Kaljalla. Ja mulla tuli aivan semmoinen kylmät väreet, kun mä tajusin, että musta tuli sitten se taiteilija päiväkaljalla. Ja sitten tuo on tommonen aika mystinen hetki, että se tapahtui, niin mä ajattelin, että sit olisi magea tehdä semmoinen kuva, että siinä olisi vähän niin kuin selästä päin näkyisi semmoinen pieni poika selästä päin ja sitten siinä näkyisi semmoinen taiteilija, sillä on hattu päässä ja pitkät hiukset ja sillä on joku tuoppi kädessä. Niin se olisi aika hieno semmoinen muotokuvamainen taiteilija päiväkaljalla, mikä jos mä joskus kirjoitan elämänkerran, niin sen nimeksi tulee varmaan taiteilija päiväkaljalla, mutta tämmöinen ajatus oli, että se ottaisi niin koko selän kuvaksi.